Pikaviestintäsovellukset ohjauksessa on seuraavan osaamismerkin nimi ja nimenomaisesti siinä käsitellään nyt se tällaisia erilaisia pikaviestintä- tai chattisovelluksia, miten niitä hyödynnetään ohjauksessa. Kati, tämä taitaa myös liittyä tuohon nimenomaan ensisijaisesti tähän opetuksen ja oppimisen teemaan. Kyllä, joo, ja vielä sillä tavalla, että olipa se opetus sitten joko ikään kuin etäopetusta tai sitten lähiopetusta tai monimuotoa tai jotakin siltä ehkä väliltä, niin kaikkiin näihin löytyy omanlaisia tai oman tyyppisiä pikaviestintäsovelluksia tai käyttötapoja. Aika monissa näissä oppimisympäristöissä tai tämmöisissä kokousympäristöissä, kuten tämä Zoomikin, niin on olemassa jo omat chatit, jotka sopivat tämmöiseen pikaviestittelyyn ja nopeaan neuvontaan, ohjaukseen, keskusteluun. Mutta sitten on myös tämmöisiä omia, voisiko sanoa itsenäisempiä sovelluksia, joista ehkä tutuin monelle on WhatsApp, jota käyttää aika moni jo vapaa-ajalla perheen kanssa tai muunlaisissa ryhmissä. Ja se soveltuu ja sen tyyppiset appsit soveltuvat hyvin sitten sen tyyppiseen pikaviestittelyyn, missä ei olla muutoin välttämättä tämmöisen isomman ympäristön mukana tai sovelluksen mukana. Ja niitä voi käyttää hyvin monella tavalla, että esimerkiksi vaikka jos halutaan tehdä pelillistä toimintaa, niin erilaisten pelien ohjaamiseen tai tehtävien jakamiseen voi olla tämmöisiä erilaisia simulaatioita, joita esimerkiksi vaikka luonnonympäristössä tai rakennetussa ympäristössä opiskelijat on ihan eri rakennuksissakin sen toiminnan ohjaamista tai ohjeistusta. Tai sitten voi olla käytettynä vaikka sen tyyppiseen, että opiskelija on, vaikka tulee ensimmäisenä mieleen metsätyökoneen kuljettaja, on metsässä ja siellä kun hän on aika yksinään, niin hän voi tämmöisellä pikaviestinnällä kysyä omalta opettajaltaan ohjeita tai tehtäviä tai sitten lähettää tietoa siitä, millä tavalla se oma tekeminen siellä onnistuu ja etenee, kuvia, videoita tai ihan keskustellen voi kysyä neuvoa ja viestittää. Eli näillä pikaviestintäsovelluksilla on todella monta erilaista käyttökohdetta ja mahdollisuutta, että ehkä jopa vain mielikuvitus on rajana siihen, millä tavalla niitä voi siinä arjessa hyödyntää. Joo. Ja, eli aika monet esimerkit, mitä sanoit, niin oli tällaisia tapahtumia, viestejä, mitkä pitää välittää just nyt. Että ei niinkään, kyllä, että arkistoidaanpa tänne tietoa koko koulutusohjelmasta. Sellaiseen pikaviestintä taas ei varmaan oikein ole oikea valinta, että jos sinne menee, niin pitää viikkojen ja kuukausien takaa lähteä surffaamaan, että missä se olikaan se viesti tästä tiedostosta, jossa oli koulutusohjelman tiedot, niin se ei taas oikein ole. Kyllä. Se kaikkein ketterin. Kyllä. Ajankohtaista juuri tuommoista nopeaa viestittelyä, ketterää, joustavaa, jonka voi rakentaa tietylle ryhmälle tietyksi ajaksi, vaikka vain yhdeksi päiväksi sopia, että tänään käytetään tätä. Ja se sitten poistuu käytöstä, eli ei ole jatkuvassa käytössä. Tai sitten voi olla opiskelijaryhmälle käytössä vaikka koko sen opinnon ajankin, mikäli on sovittu, että tämä on kanava nopeaa viestintää, jota ei tosiaan arkistoida. Mutta no, kuitenkin ei arkistoitavaa eikä semmoista pitkäaikaista, vaan nopeaa mitä viestintää. Mitä vinkkaisit, Kati, pikaisesti siitä, että jos on sellaisia sovelluksia, jotka on ihmisten itse käyttöön ottamia tai kaupallisten toimijoiden tarjoamia verrattuna sitten vaikkapa sellaisiin, mitä oppilaitos tarjoaa, niin mitä opettajan tulisi huomioida siinä sen viestintäsovelluksen valinnassa? Voinko minä valita, että se on WhatsApp ja sillä sipuli? No, täytyy katsoa kyllä näiden erilaisten sovellusten esimerkiksi ikärajat, minkä ikäisille ne on tarkoitettu. Ja varsinkin sitten, että jos on alaikäisiä, niin täytyy se huomioida. Ja mikäli on sellainen tilanne, että sieltä olisi asiallista kysyä myös esimerkiksi vanhemmilta
että onko ok, että käytetään, niin, niin se täytyy aina tarkistaa. Osalla teistä voi olla, että on tosiaankin vaikka 16-vuotiaita opiskelijoita siellä, mutta aikuisten kanssa sitten ei niinkään tämä ole, mutta täytyy myös huomioida, että opiskelijoiden aikuistenkaan ei ole pakollista käyttää sellaisia työkaluja, jotka joissa niin, miten sen sanoisi, esimerkiksi tietosuojakysymykset, että jos ne eivät ole ihan niin varmoja tai turvallisia tai selkeitä, ja jos ne eivät ole oppilaitoksen virallisia ohjelmia, että esimerkiksi vaikka Wilman käyttöä, niin siitä nyt ei voi sillä tavalla kieltäytyä, mutta jos kysytään, halutaanko käyttää vaikka Facebookin meseä tai viestintäsovellusta, niin kaikilla ei ole pakko hankkia sinne tunnuksia, että sitä ei voi sillä tavalla vaatia. Mutta sitten on aina löydettävissä se joku toinen vaihtoehto, eli aina kannattaa keskustella. Miten Kati, saanko mä vielä uudella, että mitkä on sun taidot tämmöiseen nuorisokulttuurin giffeinä ja hymiöinä ja emojeina ja lyhenteinä kommunikoitiin pikaviestimellä? Hallitsetko kyseisen mediataidon? No varmaan kohtuullisessa määrin kyllä, koska itsekin niitä aktiivisesti viljelen, mutta sehän on myös semmoinen kulttuuri, joka koko ajan kehittyy ja laajenee ja aivan varmasti on aina joku emoji tai gifi, jota ei itse enää tunnista, että hetkinen apua, mitä tämä tarkoittaa, mutta siitä ei kannata ahdistua, vaan niitä voi käyttää myös vähän omalla tavallaan.